Moikka moi! Nyt mä näytän siis mun uudet petsit. Ja mun äiti on tulossa ja se on eri maalainen. Ja mäkin on ihan eri maalainen. Niin se sanoi jotain ihan tyhmiä tässä. Joten älkää ihmetelkö siinä. Niin. Ja, sorry. No, tämä ei tullut siihen asiaan. Niin. Eli, joo. Mä näytän sen nyt joten. Eli se uusi petsi on leppis. Mä tiedän, että sillä on tämmönen juttu päässä, koska mä sain tän Kirppikseltä. Ja tää on oikeasti avaimen perä. Mutta me saadaan tää silleen, että tää on niinku petsi. Meidän pitää vaan irrottaa tää. Jos te vaan tiedätte miten. Mä ainakin tiedän miten. Sillä ensin mä pidän kamerasta kiinni. Ja pyörittelen. Niin sitten. Noin. Tässä on leppis. Ei ookin ihanaa. Se maksoi Kirppiksellä 50 senttiä. Mut 2 kappaletta 1 euro. Mä meinasin ostaa 2 tämmöstä niinku, ei 2 leppistä vaan silleen yhden hiiren ja tämmösen, mut mä valitsin tän. Mä oon aina toivonut leppistä, mut mä toivon teiltä semmoista niinku toivoisin teiltä niinku semmosen liikkuvan pään. Tällä ei liiku niinku päätä. Täällä lähtee pää irti, mutta tällä ei oo niinku. Koska mä ostin tän Rekolan Kirppikseltä, niin se on ihan sika huono paikka. Mut mä ostin tän sieltä, niin se on tosi söpö tää leppis. Mä en taida todellakaan, että se menee rikki. Eli kiitos kun katsoitte ja sano sitten leppis moikka. Moikka!